Moro, Tupekan suosiset. Tästä ollaan taas ja koton ja semssimeininkin ja tämmönen hiljainen päivä tai mikä tämä on tässä. Oh, joulun välipäivi, mä jotain enemmän on semmosia. No päivi, no, ei jumankaan. Päivi, simmis muukki. Mikä sitten sit, missä on pannut nuori tekemä niin sanottuja välipäiviä? Saakele välilihaa. Mitä sekin on? Iho, se on siinä, ihan mikä tahansa muukin iho saamari. Miksi tätä niin älyttömän iso numero, se on reisi, niin se on, joo, treidas on iho. Mitä ihmet siinä sitten on? Väliliha, se on yhtäkkiä joku iso mystinen paikka, missä haave menee kuolemata tai muuten. Mä en mitä välipäivät. Mitä ihmeellistä? Mitä päivi? Miksi niistä pitää niin saamarimainen numero? No päivi, missä muukki. No joo, mutta ei siitä sen enempää. Mulla olisi täällä tupetettavana tämmöistä, niin kuin tästä voisi kuvitella, että tämä, millä tämä video lähti liikkeelle, että voisi kuvitella, että mä olen jo nauttinut tätä juomaa, nimittäin tässä lukee, että tässä on eksplosiivista energiaa, eli niin sanottu räjähdysherkkää poveria. Mutta en ole nauttinut tätä, mutta seuraavaksi laitetaan nimittäin Semtex. Explosives Energius Edition Semtex Chili. Tämä on minusta tavallaan suuri arvotus, että tarkoittaako tämä sitä, että tämä on niin kuin, joo, mä oon Semtex, mä oon ihan piru chili. Wow. Vai tarkoittaako sitä, että tämä on chilin makuusta juotavaa? En tiedä, se tulee selvimään ihan pian. Tässä lukee, että tämä on carbonated, tässä lukee, että tässä on taurin, tässä lukee, että tässä on kafeine. Sitten tässä lukee, että tässä on vitamiin C. 500 ml verran näitä kaikki carbonaatteja, taurine ja kafeine ja vitamiin C. Ja ennen kaikkea 500 ml chiliä. Mut joo, tämä on vanhentunut. Tämä on 2016 kesäkuussa vanhentunut, eli se pitää ottaa mukaan. Tai no, en mä tiedä, mutta se on nyt se, kun mä en ole tämmöistä tuotet ikinä maistanut, niin mä en tiedä, mikä se ns. Ei-vanhentunut maku on, niin mä arvioin vaan sen perusteella, mitä mä voin arvioida, eli tämän perusteella. Mutta tämän on tuottanut Čečka Republikas, eli toi tsekillinen republiini. Ja se on toi Kofola-firma, mikä tämän on tuottanut, eli sama firma, minkä Kofola lippulaivatuotteen mä olen tupettanut kans. En tiedä, meneekö se eetteri ennen tätä videoa vai meneekö toissipäin, että tämä video menee ensin, sitten se Kofola-video menee vasta myöhemmin. En tiedä, millä tulee menemään, mutta joka tapauksessa sama firma, Kofola-firma. Ja semmoista meininkiä. Eikä, että siinä sitten katsotaan, millaista se on se eksplosiivinen energia. Siinä meikäläisen tyylikkä sinisen ruutupöksy vilahtkuvis. No katso nyt, mitä se on. Ei mulla mitään piiloteltavaa. No niin, sit juoda viimusta ja sit on Semtex. Hyi saamaryykä. Ei saamaryykä haju. Tästä tuli kuin jännittävä trippi, sanotaanko sen verran nyt ja tässä kohtaa. Mä aletaan löytää niinku haisee semmoselta editionssi eli energiajuoma. Ja sit semmoset kasvispannu sekoitukselta, mihin laittaa tätä paprikaa, vihreät ja punaista paprikaa ja jotain muuta semmoset peet, sipuli ja peet. Niin niitä sekoitukselta, eli niin, no joo. Mä en yritä keksin lisää sanoa, että mä saisin viivytellä sitä kerran, mun ei kyllä tee oikein hirveästi mieli maistaa tätä. Ei läheskään niin peest kuin mitä toi haju olisi antanut olettaa, mutta jotenkin yllättävää jälkimaus tulee sitä niin sanottua chilliä. Tosi ihmeellinen maku. Maistuu vähän persikalta. Persikkainen maku. Persikkainen maku ja sitten sen jälkeen tulee se ihme kasvispannumaku ja sitten sen jälkeen tulee vielä se chilli ton kurkkuhun, eli vähän sitä tulisuutta. Ja sitten tietysti tämä on aika viileä, kun tämä on ollut tuon jääkaapissa joku vuoden. Ihan ihmeellinen tuote kyllä tämä Semtex. Kofola-firma on kyllä ihmeellinen firma. Tämä täällä chilli, se eksplosiivi energia antaisi tulisuudesta. No mä en ole niitä tyyppejä, mikä välittäisi tulisuudesta jossain tämmöisessä energiajuomassa, niin tulisuudesta, mutta toisaalta sitten taas se kyllä lupaa sitä ja se myös antaa sen, että se on vaikea. Sillä, että mä en tykkää tulisuudesta, niin tulisuudella 2/5, sillä, että tämä lupaa tulisuutta ja myös tarjoaa se,
4/5. Hajul 1/5. Maul hyvin erikoinen, vaikka sano 3/5. Ei, kyllä se on 2/5. Kokonaisarvio ihmeellinen. Semtex 3/5,5 kokonaisarvio. Ihmeellinen tuote. Jos joskus saatte käsiin tätä, niin maistakaa ihmeessä. Niin sit saatte tietää, että olitteis mitään järkeä vai ei, mitä mä horisin. Mut siihen saa, kunnes te saatte tehdä sitä, niin nauttikaa näistä ihmeellisistä välipäivistä nyt sit. Moikka! Ja hyvää uutta vuotta, rakkaat pikkumunavet. Moikka! No niin, moro!